aikaan. Joo, suksilla tää pitää tulla, eikä noin vitun monoilla. Kukas siellä? Siis sulla on varmaan... In the noiseblade section. This is for the headsets, live in the mix. My people in the front, oh, covered in spit. Batters in the box, suffer the pitch. Hilltop hoods, oh, up in this bitch. And we the punk leaders, punks you can't beat us. We bump and pump meters, we drunk, you chumps need us. So jump with us, down the front, if it's your flavor. Your flavor, come get drunk with us. This life turned out nothing. Tyyrihin saavuttu. Lento meni kivasti. Pojat on iloisia. Hyvä fiilis. Pikku väsynyt, mutta hyvä fiilis. Tää on lämmin. Lähetään tosta. Kohta saadaan tietää, mikä raide. Hypätään junaa ja matki kohti Antonia jatkuu. Sveitsissä kaikki hyvin. Good afternoon, ladies and gentlemen. We just start our journey with the Voltjet Express 167. Bound for St. Antonin's Rock, Salzburg, Vienna and Bratislava. Mestoilla ollaan. Jos jossain sörmissä. Are you ready? No niin, aamupalat syöty. Pelkään. Valmiina lähtee. D1. Sant Anton, mikä fiilis äijät? Vittu hyvä. Tänään mennään. Let's go baby. Let's go baby. Tänään mennään tutkimaan, miltä näyttää Stubenissa ja Lekissä. Varotaan lumivyöryä, pidetään kivaa. Just lunta näin. Pitäisi tulla lisää 15 senttiä, huomenna 40 senttiä. Kyllä. Ei pitäisi kiville laskea. Girls with their nails done.
No, ollaks valmiita? No melkein, taas on tähän tässä säästämään. Nyt hirveesti ne jengi tässä ulkona. Ei, tää on tullut aika paljon snögöä. Tää oli ihan... Eihän tuolla näe mitään tossa yhdessä. Ei, mut siellä on puutari tänään. Siellä menee innokkaat jo. Tää bussi. Niin tässä on se yksi tosi iso urheilukauppa, jos jotain tarvitsee. Niin joo, joo. Mä tiedän, tätäkö ne selitti vai? Aika moni tuuli vaan. Joo. Mennään tonne! Kävi jotain, en mä tiedä. Katsotaan tonne tuoli alle. Eli nää tässä kuin toinen. Vittu tuli hiilihappoja. Oliks liian hapokasta oli Ollille? Hapokas. Pokkasellekin. Oh my god, kattokaa niin jumalauta siis saatana. Ihan pito sairas. 1933. Jeho. Ei toi niin paha. Ei toi oo. Toi oo sit kun rauhassa kato pujottelet tota vaan ei tarvii syöksyllä vetää ollenkaan eikä mitään. Niin toi on aika easy. No niin. Oli. Vittu oli smoothi. Nyt oli paljon kivempi. Nyt oli paljon kivempi. Joo. Tämmöstä niinku etsitään. Joo. Oli hyvä vittu. Nyt oli kiva. Vitun makee tulla. Joo, kun ei ollut mitään kumpareita sun muita vittumaisia tossa. Nyt oli hyvä. Joo. Oi vittu. Joo, vähän, mut... Joo. Ei mun muu, mut suksi tota haukkas. Joo, mutta vaijereita melkein päälle. Tästä alas. Joo. Vittu huhu.
Mulla loppu patterit. Otaku pari kaljalle. Jeg er stukket af, når hun ligger der på gulvet går i spagat. Alle drengene de stiller sig i kybæ. Hende håber på, at de får lov til at smage. Og vi bliver her til den lyse morgen, så vi sikker på. Mennään siinä ylös. Sieltä me lasketellaan tänne päin. Otetaan tää toinen kondollis, me koitettiin ostaa lippuja. Mennään ylös. Sieltä pääsee sen baanilla yli tänne Stubenin puolelle. Tässä menee itse asiassa hissi. Valmiin. Joo. Rauhas vaan. Voi vittu. Siellä on kato vyöry mennyt. Niin joo. Mennään alaspäin. Huh huh! Huh huh. Nyt oli narlilinja. Tää oli jännittävin eniten. No ihan ehdollista. Tervepä, tervepä, terve, terve, terve. Yeah! Pidin sitä alus tavallisen festarina, kunnes kävelin lavalta Suomen mestarina. Oli vaan fiilis, mikä mulla on vieläkin. Nää on mun parhaita päiviä, koska vietän niitä mies, kun menetin ja tulevii. Kuka niitä murehtii? On niin paljon niitä, jotka leukarinas kuleksii. Katsoin mihin siitto, mun ei tarvi kun nää sut, ja se pelastaa mun koko viikko. Sit vaan ylläpidä hyviä viboja, ei pienis jutuis jaksa poltella hihoja. Mä oon aina unelmoinut isosti, tai sitten on koskaan vaan kasvanut isoksi. Jokainen meistä allaa tavallaan, jos se tuntuu hyvä. Tääni antaa palaa vaan. Välillä pitääkin vähän tyriä. Kokemus tekee niistä hetkistä hyviä. Ja siihen fiilikseen jäin. Se on aina vaan mennyt näin ja tulee menee vielä. Eli ihan hyvin aikani käytän. Mä hymyilen siihen asti kunnes täyttää. Ville. Toisi kerran sulle, mulla on sellainen tunne, et ihan sama mitä tekee, niin hyvin se menee, viimeistään siinä vaiheessa, kun me laitetaan taas sappat jalkaan ja tehdään se boogie woogie dance love. Joo, joo, me lyömmärkymässä. Koska hei, tiedän paikkaani, koska opin sen jo nuorena, että minkä teen, niin mä teen sen myös huolella. Jonkun oltava hyvien puolella, koska hommat voi muuttua jo huomenna. Ja siihen fiilikseen jäin, se on aina vaan mennyt näin ja tulee menee. Yeah.